No kinuski, eikö se vauva tuu ollenkaan syömään? Annapa mä pappa auttaa vähän. Noi. Tämmönen vauva löytyi sieltä nyt. Etkö sä, kun äiti näyttää, niin emo näyttää, niin eikö sä osaa nokkia siitä? Siellä on vettä vähän toisessa astiassa. Noi. Siitä vaan nokastelet. Eikö sitä toista nyt, toinen muna on tuolla, älä nyt kaikkea syö, jos aina pikkusenkin jotain nokastele. Noin, pikkuhiljaa oppimään. Siinä on keitetty kananmuna siparrettu. Nyt se hiffas pikkunenkin. Mikähän tuon se? Kinuski, sä söit kaikki nyt pikkuselta, niin mun on lähdettävä tekemään lisää silppua sitten. Mä keitin sinne. No nyt oppi. Anna nyt toisen syödä sitä. Älä nyt sitä pikkusia. Vai onko se opetus meneillään? Mua on lähettävä tekee lisää sulle silppua. Näin tähän pikkusellekin, että miten sitä juodaan. No mitä sä vuonokit? Haluat sä nähdä, mitä mä oon kuvannut? No siinä on, kun sä äsken kinuski sitä tiputteli sulle vähän ja et osannut niitä ottaa sitten. Just noin. Semmoinen tipunen tuli tälle päivälle. Alipat suijaa.